Jes, hyvä. Kaikessa yksinkertaisessa on palkkaa luopumista, niin ei sinne ei kummenta. Hieno. Hyvä. Sitä ei kyllä juuri kiinnosta. Ei. Se on minun mielestä erinomainen asia. Oh. Erinomainen asia. Tänne vaan. Tän. Hyvä. Aiku hyvä. Hyvä. Hieno tyttö. Aiku hyvä. Ei myy mennä porojuoksi. Annetaan nyt olla ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Jes. Hyvä, ja palakka. Kehuja vaan kovasti, kun ei välitä tuon taivaasta. Tuommoinen pieni nape. Hyvä, hyvin. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Vähän jännä.